Syksyinen päivä oli kääntynyt tummuvaan iltaan, kun Jomppe nosti laukkunsa auton takapenkille ja istahti kuskin paikalle. Elettiin vuotta 1998. Laukkuun oli pakattu työpaperit ja vaatetta viikon työmatkaa varten. Autoa peruuttaessaan Jomppe loi vielä haikean silmäyksen keittiön ikkunaa kohti, josta vaimo katseli lähtöä pieni taapero sylissään. Jomppe käänsi auton keulan kohti pohjoista, jossa asiakkaat odottivat. Kilometriä oli taittunut 200, kun vaimo soitti. Yksi lapsista itkee lohduttomasti isän ikäväänsä autotallin takana. Se puhelu oli pysäyttävä. Matkapäiviä oli viime kuukausilta kertynyt ihan liikaa. Jomppe ajoi auton tien sivuun ja mietti kotona odottavia rakkaitaan. Päätös oli helppo. Tarvitaan muutos ja reissutyöt saavat loppua. Palataan ajassa taaksepäin. Jompelle kova työn tekemisen kulttuuri oli tullut jo äidinmaidossa. Jomppe muisteli ollensa vain 14-vuotias, kun hän sai ensimmäisen palkallisen työnsä. Hänen Raksilassa sijannut kotitalonsa hoitanut talonmies oli siirtynyt ajasta ikuisuuteen ja Jompesta tuli uusi talonmies. Talonmiehen työ oli hyvin palkitsevaa, sillä asukkaat kunnioittivat palvelunhakuista nuorukaista, joka ratkaisi onnistuneesti heidän asumisensa liittyviä pulmia. Jompelle työskentely taloyhtiöiden tarjoamissa monimuotoisissa työtehtävissä ei ollut pakkopullaa, vaan se oli pikemminkin mukavaa ajanvietettä ja saihan siitä vähän taskurahaakin. Jompen välittävä suhtautuminen asukkaisiin ja innokkuus oli kiirinyt Raksilan kortteleissa ja Jomppe oli saanut koko ajan uusia asiakkaita. Noita aikoja oli mukava muistella ja kipinä taloyhtiöiden palvelemiseen oli tallella vielä vuosikymmenten jälkeen. Kun reissutyö ei ollut enää Jompelle vaihtoehto, piti löytää työ, joka jättäisi enemmän aikaa perheelle ja vapaa-ajalle. Vuonna 1999 Jompesta tuli isännöintialan yrittäjä. Alku oli työntäyteistä, mutta palkitsevaa aikaa. Yrityskaupan mukana tulleiden asiakkaiden kanssa lähdettiin yhdessä kehittämään toimintaa. Taloyhtiöiden hallitukset antoivat suosituksia naapureilleen ja asiakkaiden määrä alkoi kasvaa. Tässä vaiheessa tarvittiin lisää henkilökuntaa. Juholle ja Jounille minun jalanjäljille eli isännöitseksi lähteminen ei ollut itsestään selvä. Vaikka Juho oli mielikuvissaan pikkupojasta asti sovitellut itselleen sankarin viittaa poliisina, opinahjoksi valikoitui kauppakoulu. Jounin tie vei samaan kouluun. Kouluun liittyviä tehtäviä ja työharjoitteluita oli luonteva tehdä isän yrityksessä. Valmistuttuaan kauppakoulusta Jouni työllistyi kaupan alalle ja hänelle oli avautumassa siellä mielenkiintoinen tehtävä. Hän kuitenkin empi tehtävän vastaanottamista ja keskusteli asiasta Juhon ja minun kanssa. Pohdintojen jälkeen veljekset päätyivät lähtemään isän viitoittamalle tielle perheyrityksen palvelukseen. Me Juhon kanssa opiskeltiin ja opeteltiin isännöintialaa kirjoista ja kursseilta sekä kantapään ja tutkintojen kautta. Jomppe siirsi viisaasti vastuuta ja valtaa meille sitä mukaan, kun luottamus tekemiseemme kehittyi. Hyvin tehty työ toi lisää asiakkaita ja avasi uusia mahdollisuuksia. Kasvun myötä mietittiin yrityksen tulevaisuutta, miten yritystä halutaan kehittää ja kuinka nopeasti halutaan kasvaa, vai halutaanko ylipäätänsä kehittää ja kasvaa. Jomppe varoitteli, että äkkimakeaa ei tule ja pikavoittoja ei ole jaossa. Oli aika pysähtyä. Me Juhon kanssa pohdittiin myös muita uramahdollisuuksia. Mietittiin toimiston valojen sammuttamista. Oli tehtävä päätös yrityksen tulevaisuudesta. Lähdetäänkö kasvattamaan yritystä vai pannaanko pillit pussiin? Yhteisen pöydän ääressä pohdittiin isännöintityöhön liittyviä henkilökohtaisia toiveita,
unelmia, tavoitteita sekä kiinnostuksen kohteita. Minä oivallisin, että pojat tarvitsevat mahdollisuuden toimia itse yrittäjänä. Vuonna 2014 käynnistettiin sukupolvenvaihdos. Samana vuonna avattiin Limingan toimiston rinnalle Oulun toimisto. Juho ja Jouni saivat lisää vastuuta ja he saivat rakentaa itselleen sopivaa tulevaisuutta ja isännöintitoimistoa omanäköisekseen. Yhdessä linjattiin, ettei kasvua lähdetä hakemaan hinnalla millä hyvänsä, vaan otetaan kasvun askeleet itselle sopivan kokoisina isännöintityön laadusta tinkimättä. Koko ajan oli myös selvää, että henkilöstön hyvinvointi on ykkösjuttu ja vapaa-aikana ei tehdä töitä. Maltillisen kasvun lisäksi tavoitteena oli luoda alueen paras isännöintialan työpaikka ja paras asiakastyytyväisyys. Strategiana toimi tiivistetysti 4 K:ta: kunnioittaminen, kuunteleminen, kärsivällisyys ja kiitos. Sinnikäs ja pitkäjänteinen työ alkoi näkyä. Merkittävä osoitus onnistuneesta työstä oli, kun Isännöinti Vuorma sai vuoden 2020 isännöintitoimistopalkinnon. Sukupolvenvaihdos edistyi suunnitellusti niin, että Jomppe jäi ansaitulle eläkkeelle vuonna 2022. Jomppe jätti perinnöksi palvelun korostamisen ja välittämisen kulttuurin. Me Juhon kanssa painotettiin vahvaa ammatillista osaamista ja jatkuvaa kouluttautumista. Isännöinti Vuormalla asiakkaita palvelee rautainen asiantuntijatiimi, joka välittää ja pitää huolta toinen toisistaan. Asiakastyytyväisyysmittauksissa aito välittäminen näkyy kiitettävänä asiakastyytyväisyytenä. Toimistomme aulassa on taulu, joka kertoo jokaiselle toimistoon saapuvalle tärkeän viestin. Tämän työpaikan tärkein omaisuus ovat sen työntekijät. Teksti on Jounin ja minun allekirjoittama. Työntekijöiden arvostus näkyy paitsi tässä taulussa myös siinä, että henkilöstön hyvinvointiin, jaksamiseen ja viihtymiseen on panostettu ja panostetaan edelleen määrätietoisesti. Jokaisella työntekijällä on mahdollisuus osallistua työn kehittämiseen ja jos virheitä sattuu, niitä voidaan käsitellä avoimesti, ne käännetään yhteiseksi opiksi. Avoin ja yhteisöllinen ilmapiiri rohkaisee onnistumaan ja antaa jokaiselle tilan olla arvostettu omana itsenään. Meidän henkilöstötyytyväisyys on tutkitusti selvästi alan keskiarvoa parempi. Merkittävä ja konkreettinen osoitus onnistumisesta oli vuoden työpaikka 2025 palkinto. Kun ihmiset voivat hyvin, se välittyy suoraan myös asiakaskokemukseen. Työhyvinvointia rakennetaan meillä joka päivä yhdessä henkilöstön kanssa. Tämänhetkisen Isännöinti Vuorman timanttisen porukan tarina on vasta alussa.